No ei jaksa kattoo sun naamaas. Painu helvettiin. Joo. Sanoppa muuta. Nivalan tuiskulassa 15. heinäkuuta. Jännä alihiestön oman poikaan haussa. Varaa nopeasti oman liikusnumerosta 0700-5234-523. Tuiskulassa nähdään. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavarat. Ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin katsomukset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli ilokaasulla. Haista paska! Painu vittuu, saatana! Ry, koivistan kuja 4-9250 alivieska. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaa, mokkeja, cheesecake, Amerikan tyyliin. Aa, fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Tuiskulassa 15. heinäkuuta. DJ Bobo ja Captain Jack. Lämmittelijänä alitiskan oman poika Rauski. Varaa nopeasti valmiusnumerosta 0700-5234-523. Tuiskulassa nähdään. Löydätte rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Matuina suklaa, mokkeja, cheesecake, Amerikan tyyliin. Aa, fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Katsotaan yks kyrvän syy. Paino helvetti. Sinä kuuntelet Toive Radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikauden. Me vittu. Mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Mit,
miehän tuohon tuo hyttystökötti olevinnan, kun se väitti, että se pitäisi pitää ne ötökät loitolla. Mutta se tuntuu, että heti kun se pölypilivin laantuu, niin samaan tein on ötökät paikalla. Minä olin ruvennut, että minä... Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Painu vittuu, saatana! Riittiä ja kukkaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Tarviinko Sannisen lypsyä tai vitun dorkka! Lovittaja Erkki Armas Hakkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksessa. Liukkat kädet ja raaka työ. Mä vittu. Tämä on perustanut viimein yhdistyksen. Olette tullut kukoinen tietoa? Tai nähnyt